Kuulkaa, täällä oli kiertueen ensimmäinen aamu, kun mä oon herännyt 7:45 ja 8 piti lähtee. Nää muut on herännyt 20 vaille. Mä heräsin 7. Julia on joka on ollut ajoissa. Kaikki muut on ollut vähän silleen heikolla matkassa. Tai ei se mitään, me ollaan ihan ajoissa täällä. Kello on 10:30 about. Eikö? Kyllä, vähän yli. Ei mitään. Me ollaan ajoissa kerrankin leirillä, vaikka vähän myöhään nuhtiinkin, mutta nyt lähtee keikka sitten. Kuulkaa keikkapäätöksessä ja saatiin tulla tänne Honkiniemen hyville ruuille. Onks mie hyvä? Mitäs meillä Julia, onks hyvää ruokaa? On. Kuulkaa. Ahonniemi. Tää on vaan niinku kotiat tulis vai mitä? Joo, tää tuntuu niin hyvältä. Parasta. Ahonniemi. Ihan pränikkä rakennus. Täällä on työntekijät saa nukkua täällä ja me päästiin tänne nyt hetkeksi oottelemaan, kun leiriläiset vetää diakonia-rataa. Yeah. Sitten ajatellaan, että voit ottaa siitä vähän kaste- ja lähetyskeskuksesta vähän koppia. Ota tämmönen musiikki, mennä ja tehdä. Mitä teet nuo tuolla lohdutussa, kun kyynelee kuin myrskykään? Soittakaa Paranoid. Hiuksista näkyy. Päästiin käymään saunassa täällä Nikkojen kanssa. Ja nyt meidän keikan jälkeen oli saunat. Me saatiin siellä olla, nyt pojat meni vuorostansa. Ja me tultiin tänne nyt sitten tänne meidän keikkatilaan tähän saliin. Tultiin katsomaan Bibleä. Ja muuten, käytiin jopa uimassa. Minäkin, uskomatonta.